Moro moro! Tänään ollaan Jyväskylässä, Kedjonkankaan koululla ja nyt suojataan karmeja. Täällähän on paljon oviaukkoja, mutta nyt suojataan vaan kolmen oviaukon karmit. Me nähdään siinä se aikaero ja raksamies suojaa perinteisellä menetelmällä eli kulmasuojalla, teipataan ne kiinni. Ja meikäläinen myyntimiehenä suojaa sitten tämmöisillä vaahtomuovisilla karmisuojilla. Lähdetään suojailemaan. She come out of break of night. The pink skies waving goodbye. She come out of break of night, leaving no traces around. She's trying to free a reckless heart. She's trying to be as light, slide as and breathe. Homma valmis. Kalle! Mites sujuu? Hyvin tuttu. No niin, kiitos. Karmit suojattu. Raksamies suojas perinteisin menetelmin, kulmasuojateippi. Ja myyntimies meikäläinen suojas sitten vähän modernimmalla matskulla, eikä tämmöinen vaahtomuovikarmisuoja. Ja taisi sen vaahtomuovin olla pikkusen nopeammin. Saatta tuolla. Mitäs hyötyä tästä modernista karmisuojasta on? No se, että tämä on nopea asentaa. Tämä on uudelleen käytettävissä. Ja hyvä huomioida, tämä on tehty kierrätysmateriaalista 100%, eli hiilijalanjälki on hyvin pieni. Ja sitten kun mietitään, että siellä on 100 oviaukkoa työmaalla, montako työmaata vuodessa, siinä tulee jo jonkinlainen palkkakustannuskin sitten tuossa erossa. Kiitos tästä, saatiin sinut tänne mannekiiniksi Raksapuolta edustamaan, ja kiitos rakennusliike Pekka Hämäläinen, että päästiin tänne työmaalle suojaamaan, ja nyt on pätkät käytävää ja osa karmeista suojattu, niin pääsee homma jatkumaan. Kun tarvit karmisuojauksia jeesiä, ota meihin yhteyttä, me autetaan sinua.